Morotube. Nyt me kuvataan tämmönen Opel Astran 1,6 kuvaamista. Ja jos mä haluan sen oven auki, niin jos aika nais, venatkaa hetki. Nyt me ei saatu ovea auki. Siis, mutta kokeillaan toiselta puolelta. Ekspertti. Todellakin. No niin, nyt lähti. No niin. Tää on aika pimeä nyt. No niin, eli täältä tää näyttää 1,6 siis. Mut no. Kierrokset tai noin kilometrit ton verran. Kyllä sinne naisia mahtuu. Se on mun veljen kypärä. Tai siis mun veljen auto. Ja edelleen kuvaan tällä. Mut joo. Renkaat on vähän isommat kuin tossa mun autossa. Tossa kirpus. No on täällä sun aika paljon lunta. Et joo. Holy angry. Okei. Mut. Joo. Tää kun olisi profiilikuva. Silleen 2 autoa näin. Tulisi vitsis näyttöi. Mut joo. Eli tilatkaa. Sub please. Joo. Heittäkää tässä vaiheessa tonne alas, mitä mun pitäisi tehdä tulevaisuudessa. Mä stoppaan vähäksi aikaa. Taistelu jaskaa. Taistelu jaskaa. Eli stoppaa video ja kirjoita kommentti jotain hyvää. Kirjoititko? No hyvä. Taistelu jaskaa. YouTube 13, mut ihan sama. Aito hetero, ei. Mut sitten täällä on vähän muutkin autoja. No mönkkäriä. Siinä on Husqvarnaa, mun räytä. No mun pyörää. Motoksia. Mut sitten se on akkua ja no. Ei mulla ole paljon muuta kuin et moi. Hei, jos sä oot vieläkään kirjoittanut sitä kommenttia, niin kirjoita se nyt. Heti.